Jag heter Markus Lammi. Vad heter du och hur mår du? Ei tarvi puhua enää ruotsia, mä oon Suomen kansalainen nykyään. Onnittelut siitä. Itse viime viikolla muuttui hain kaksoiskansalaisuuden. Joo, viime viikolla. Eli Suomen ja Ruotsin kansalainen. En ole enää Svedopella. No niin. Itse asiassa mä laitoin tuossa Suomi-nyrkkeilyn Facebook-sivulle ihan muutama päivä sitten, että yleisölle tältä viestin tai tarinan, että olisiko kiinnostusta tällaiselle, että Janne Rantanen, mitä kuuluu nyt jutulle, ja sen takia me istutaan täällä nyrkkeilysalilla, ja siinä näkyy kehää, tuolla on tuommoinen maalaus tuolla seinällä. Kerro hiukan, Janne, missä olemme nyt? Joo, eli me ollaan toi Vuorentausta Poimon nyrkkeilysalilla, ja täällä mä tosiaan käyn välillä reenailen itse täällä, ja sitten vedän noita nyrkkeilyohjauksia täällä itse, ja tää on tämmöinen mukava pieni sali, missä on hyvä yhteishenki. Nyt on tosiaan 31. tammikuuta 25 vuosi, mutta Janne, kerro hiukan, mistä tämä meidän lainausmerkissä yhteinen historia, milloin se on alkanut ja millaisessa tilanteessa? Joo, se kuule, näin mä muistelisin, että mitähän tästä on nyt, reilu 10 vuotta aikaa. Sä järjestit tuo Parkanossa, oliko semmoinen Paronin Boxing Night, semmoinen nyrkkeilytapahtuma, ja mä silloin harrastin Hapkidoa, Sinmoa Hapkidoa, ja mä otin siellä Hapkido-näytösottelun. Niin siinä yhteydessä on tää vähän niin kuin meidän yhteistaival lähtenyt käyntiin. Joo, ja vuosi taisi olla 2013 silloin, ja tänään käsitellään enemmän tätä ammattinyrkkeilyuraa, mutta kerro hiukan lyhyesti, mitä lajeja sä harrastit ennen ammattinyrkkeilyä? Joo, eli tosiaan niin kuin mainittiin tuossa Sinmoa Hapkido, sillä mä olin 13-vuotias, mä aloitin sillä Sinmoa Hapkidolla. Siitä tuli siinä muutamia vuosia harjoitettua ja kisailtua. Sitten mä siirryin Brasilian jujutsuun ja lukkopainiin, ja niiden jälkeen tuli ensimmäisen vapaa-ottelun. Mä olin 17-vuotias, kun mä tein ensimmäisen vapaa-ottelun, ja vapaa-ottelussa mä kisailin vähän yli 30 matsia, joo. Ja sen jälkeen tuli ammattinyrkkeily. Okei. Missä maissa sä ottelit vapaa-ottelussa? Oliko Suomessa pelkästään vai oliko myös ulkomailla? Ihan pelkästään Suomessa, joo. Kyllä. Suomessa pelkästään, joo. Yes. Mennään tuohon ammattinyrkkeilyyn. Sulla oli debyytti Pro Boxing Team Finlandin otteluillassa Vantaalla tammikuussa 2018, ja siellä oli David Casas, 4-eräinen ottelu. Haluatko itse kertoa siitä ottelusta jotain ja ottelun jälkitunnelmista? Joo, kyllä tosiaan, että joo, se oli ensimmäinen kosketus itse ammattinyrkkeilyotteluun, ja vaikka vaan 4-eräinen, mutta voin sanoa, jestä, mä olin kuollut. Mä olin niin kuollut sen jälkeen, kun en mä tiennyt ihan oikeesti, mä en tiennyt, että se on niin kovaa touhua, että ja kun vapaa-ottelu, siinä on vähän kaikkea, kun siinä lyödään, potkitaan, painitaan, ja sitten varsinkin painitilanteessa pääsee vähän, jos pääsee päälle, kaverin päälle matossa, niin pääsee vähän huilahtaa. Ammattinyrkkeily, siinä ei huilahdeta. Siinä lyödään niinku vierasta sikaa säkissä oikein kunnolla. Ja 4-eräinen ottelu tosiaan, ja aika paljon tuli iskua itselleen, ja vastustajakin sai ihan yhtä laillakin niin näitä iskuja. Ja joo, matsin jälkeen menin pukuhuoneeseen, niin noin tunnin verran jouduin makaan siellä lattialla, ja jalat oli nostettu tuolille, ja kaikki pyöri vaan päässä. Tuli niin paljon iskua, että kaikki pyöri päässä, ja joo, no ei onneksi mitään huonoa oloa tullut. Kaikki pyöri, ja sitten mä ajattelin, mä nyt huilailen tässä ja palauttelen vähän kroppaa, ja tunnin päästä mä pääsin pesulle, ja siitä se lähti sitten. No niin. Voitto tuli kuitenkin. Joo, voitto tuli, se on tärkeää. Sitten tuo uran 3 ekaa ottelua oli voittoja, ja sitten 4. ottelussa lähdit Saksaan titteliotteluun. Kerro jotain siitä reissusta. Joo, tosiaan se oli ei ole ensimmäinen ulkomaanreissu. Olihan siinä varmaan. Siinä oli Unkari. Joo, Unkarissa käytiin silloin. Joo, siihen tuli voitto myöskin, mutta joo, tosiaan siinä Saksa, ja se on edelleen sama kaveri, jota vasta ottelin, niin se on edelleenkin toi voittamaton, että ei ole hävinnyt ollenkaan matsia. Ja joo, se oli muistaakseni 7 erää asti taisi kestää se matsi. Ja joo, menikö siinä käsi taisi murtua ranne vai mitä? Joo, aivan hyvä, mutta joo, kyllä se käsi se on 2 kertaa murtunut, siinä on titaania ja nyt on laitettu tuohon noin. Ja se meni siinä matsissa, se oli 3. vai 4. erässä meni, ja matsi päättyi 7. Niin voin sanoa, että se 3-4 erää mä löin murtuneella kädellä, niin se teki kipeät. Kyllä. Se sattui, mutta se katsoo, sitten kun on sitä adrenaliinia niin paljon, niin ei sitä halua luovuttaa. Toi Peltola Hannu, mun vanha valmentaja oli siellä kulmamiehenä, niin
Silloin kun tämä käsi murru, niin en mä edes Hantallekaan sanonut siinä kulmaa. Mua on niin paljon vitutti, enpä sanonut sille mitään, että nyt käsi murru. Matsin jälkeen mä vasta sanoin, että nyt taas ehkä käsi murrua. Ja sitten otettiin siteet pois ja sitten saksalainen lääkäri tuli sanoa, että ei se on murrunut. Että käynyt varmuuden vuoksi Suomessa tuossa röntgenissä. Mä sanoinkin Hantalle, että nämä saksalaiset on tyhmiä kyllä. Että ei, kyllähän se nyt tyhmäkin näkee, että se on murrunut. Se oli ihan violetin sininen, ihan paisematta ja käsi. Mainitsit Hannu Peltolan, niin kysytään vielä Hannusta tällä, että minkälainen merkitys Hannu Peltolalla on ollut sun uralle? Joo, siis todella iso. Että itse asiassa en olisi nyrkkeilyssä, en olisi ikinä päässyt näin pitkälle ilman Hannun jeesiä. Hannuhan toimi noin 10 vuotta mun valmentajana. Että meidän yhteistyö alkoi jo silloin, kun vapaa-ottelussa kilpaili. Hannu alkoi silloin jo olemaan mun kulmauksessa mukana. Ja sitten tosiaan monta vuotta mentiin tuossa nyrkkeilyssäkin. Todella paljon hienoja oppeja tuli Hantalta. Olette varmaan vieläkin tekemisissä. Joo, kyllä me edelleenkin soitellaan ja meillä aina ollut hyvät välit ja aina tulee olemaan hyvät lämpimät välit Hantan kanssa. No ennen kuin jatketaan ottelulistan läpikäyntiä, niin myös muita tämmöisiä nimiä, mitkä mä muistan ainakin sun uralta. Niskalan Jussi, mitä hänestä sanoisit? Joo, Niskalan Jussi, todella hyvä ystävä ja varsinkin silloin kun mä valmistauduin noihin kisoihin, niin Jussin kanssa todella paljon otettiin noita kovia sparrieria. Että Jussi on vasuri ja Jussi on nopea ja kovaa lyömään. Ja toi Jussin kanssa todella hyviä eriä otettiin. Ja Jussi oli monesti Suomessa, kun oli matseja, niin Jussi oli mun kulmamiehen aina. Sitten kolmas nimi, Seppo Finnilä. Joo, Seppo Finnilä. Voin sanoa, että maailman hauskinta reissuseuraa. Jestä meillä siinä. Et ole muuten ainoa, joka sanoo näin. Joo, meillä toi Sepon kanssa me kierrettiin sitten Eurooppaa ja joo, itse asiassa Seppo oli mun viimeisimmässä matsissa mukana myöskin 1,5 vuotta sitten Bulgariassa kun oltiin. Ja voin sanoa, että joo, Sepon kanssa ei hiljasta hetkeä ollut ja sai nauraa Sepon jutuille. Ja mikä hienoa, että yleensä kun Sepon kanssa ihan sama ollaan täällä Suomessa nähty tai ulkomailla oltu. Ja Seppo puhui tuosta Toni Halmeesta todella usein. Ja Seppo ja Toni Halmea, ne oli hyvin läheisiä ystäviä. Ja mäkin arvostin todella paljon Toni Halmeita, niin se oli mukava aina kuulla niitä yhteisiä reissuja. Seppo kertoi mukavia reissuja, mitä ne oli Tonin kanssa tehnyt aina. Kyllä. Palataan tuohon ottelulistaan. Just ennen kuin aloitit tätä haastattelua, näytit 5 vuoden takasta kuvaa tai muistoa Facebookista. Eli itse asiassa niin huomenna tulee tasan 5 vuotta siitä, kun olisi ottelu. Tänään oli 5 vuotta siitä, kun oli punnitus. Eli otit kovan 6-eräisen ottelun Tsekin Martin Gabrhelia vastaan Vantaalla. Kerro jotain siitä ottelusta, mitä muistikuvia on. Joo, kyllä. Ja voin sanoa, että se oli hyvä esimerkki, että älä luota kaverin listaan. Eli kaverilla muistaakseni taisi olla 2 voittoa ja oliko noin 13 tappiota. Mä näin sen listan, tää on ihan menneen talven lumia, että mä heittelen tai hakkaan ton menneen tulleen, mutta kuule, jestaset oli kova. Se oli 4. vai 5. eräs, niin Martini tiputti luvunlaskua ja mä muistan oikein, kun se isku tuli ja mä ihmettelin, että mä rupesin vähän niin kuin nauraa, että miksi mä edes tipuin, että ei tää edes sattunutkaan. Mutta se oli mulle hyvä esimerkki, että älä ikinä luota, että minkälainen lista kaverilla, että sillä oli niin monta, vaan 2 voittoa ja niin monta häviötä, mutta se tarkoittaa sitä, että se on todella kovia äijää vastaan otellut. Kyllä. Ja ainakin siinä ottelun jälkeen jäi semmoinen, niin molemmin puolin näytti niin kunnioittavanne toisianne, niin ootteko koskaan sitten ollut Facebookin kautta tai muuten niin yhteyksissä enää tämän kanssa? Joo, siis itse asiassa, ehkä tyyliin siinä pari ensimmäistä vuotta, niin jonkin verran laitettiin Facebookissa toi viestejä ja kyseltiin vähän kuulumisia ja ottelukuulumisia ja tällä, että hyvin hauska, mukava mies kyllä. Kyllä. Sen jälkeen oli taas Saksan reissu, oli SES Promotionin illassa. Siellä tuli ensimmäisen erän tappio tai ensimmäisen erän jälkeen. Ilmeisesti aika kova meritti tällä vastustajalla jo ennestään niin amatööripuolelta. Muistatko siitä Arthur Beck? Joo, se oli semmoinen. Anteeksi, mikä oli? Arthur Ohanian Beck. Oliko hän junioreiden? Joo, kyllä joo. Että mun mielestä olikohan se ihan. Oliko jo maailmankupissa, oliko tullut ihan toiseksi? Niin, taisi olla MM-hopeeta jopa, nuorten MM-hopeeta. Joo, kyllä. Ja se oli semmoinen todella hieno ulkoilmatapahtuma siellä. Ja ensimmäisessä erässä olikohan silmäkulma mulla taas aueta. Taisi olla. Joo, silmäkulma aukesi ja lääkäri katsoi siinä ensimmäisellä erätauolla silmäkulmaa ja se sitten näytti, että se oli siinä. Mä sanoin lääkärille, että kyllä mä pystyn jatkaa, että ei tää haittaa ollenkaan mun. No,
eihän ne antanut jatkaa sitten, mutta voi sanoa, että siis se oli nopea. Jestas se oli nopea kaveri. Että mä pidin itteni nopeana, mutta tää oli niinku 1 000 000 kertaa nopeampi kyllä, että se oli oikeasti niinku todella kova sitten. Joo. No sen jälkeen sulla oli taas sit, lähes vuoden ottelutauko. Seuraava ottelu oli Porvoossa. Ja sä oot, Janne, mulla ollut auttamassa ainakin 2 tai 3 muutossa, että me ollaan niinku oltu sillä kaverit. Mutta tämä Porvoon otteluun liittyen, meidän välit meni poikki, mutta sä otti hiukan nokkiis mua kohtaan. Mitä silloin tapahtui? Joo, tosiaan, sehän on se surullisen kuuluisa liian pitkäksi venynyt erätauko ja liian lyhyeksi venynyt toi erä. Eli joo, se oli, en muista monesko erä, oliko toka vai kolmas erä. Ja Matias sai todella hyvän uppari, suoraan veti leukoa ja mä menin ihan sekaisin. Mä menin sekaisin siitä. Ja ihan muutamia sekunteja sen jälkeen eräkello soi, että erä oli niinku siinä. Siinä mä muistan, kun mä lähdin mielestäni omaan kulmaukseen, mä lähdin ihan täysin päinvastaiseen kulmaukseen. Jussi Niskala huuti, ei kun tänne näin, joo tonne noin, ja sitten mä lähdin siinä oikeaan kulmaukseen. Onneksi tuli se erätauko ja sitten mä selvisin siinä erätaukolla tosiaan. Ja joo, se sitten mä kestin 4 erää täyden ajan ja mä 2-1 muistaakseni pisteellä niin voitin. Mut sitten mä muistan, sä soitit mun matsin jälkeen, mä olin ihan innoissani voitosta ja tälleen, ja sä olit vähän semmonen niinku vittuuntuneen kuulonen, ja sä sanoit, että oliko tossa jotain ihmeellistä tossa matsissa. Mä sanoin, ei siinä nyt mitään ihmeellistä, mä voitin pisteellä, ja muistan kysytköhän sä, että olikohan siinä joku erä oli liian lyhyt ja joku erätauko liian pitkä. Mä sanoin, no itse asiassa nyt kun sanoit ton, niin tuntui, että se erätauko oli vähän liian pitkä, ja tämmönen siinä taisi ollakin, joo. Kyllä, mutta ollaan saatu sekin asia. Joo, kyllä, joo. Okei, nostaa näistä otteluista, hypätään muutama matsi ohitte ja sitten mennään tuohon lokakuu 22. Sä otit 4-eräisen ottelun, taisi tulla Alfa TVltä Marko Monosta vastaan. Joo. Kyllä. Muutama kommentti siitä ottelusta vielä. Joo, täytyy sanoa, että Marko oli todella kova, huomattavasti kovempi mitä mä oletin. Ennen matsia siinä vähän lämmittelin, niin Amin Asikainen tuli siellä käytävällä vastaan ja Aminin kanssa hetken juteltiin. Ja Amin sanoi, että hän olisi parannut Markon kanssa, että ei Marko pärjää sulle, että tämä on täysin sun matsi. Ja mä olin siinä uskoin, että tästä tulee helppo matsi, mutta kyllä iso hatunnosto Markolle, että oikeasti oli todella kova. Voin sanoa, että tähtiä näkyi muutaman kerran, mutta niitä tässä Markolla molemmilla tässä näkyy tähtiä. Marko oli kovassa kunnossa ja se sanoikin matsia, eikä hän oli reenannut todella paljon sitä matsia. Siellä voittohan siitä tuli, mutta oli hyvin tasainen matsi. On, ja jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin ootko sen jälkeenkin vielä Markon kanssa parrannut ja treenannut yhdessä? Joo, että nyt ei ole hetki oltu yhteen, mutta silloin käytiin sparrailemassa ja reenailemassa ja mukava mies. Ja se on muutenkin tälleen mukava, että aina kehässä hakataan toisiamme, mutta sitten matsin jälkeen lyödään kättä päälle ja juodaan kaljat siinä ja puhutaan matsista ja sitten tulee vähän niin kuin iänikuisia ystäviä sitten sen jälkeen. Kyllä. No hypätään taas pikakelauksella. Uran toiseksi viimeinen ottelu käytiin maaliskuussa 23 Saksassa. Siellä oli Saksan kansainvälinen mestaruusottelu Marion Jasmani vastaan. Ei puhuta itse ottelusta, mutta puhutaan siitä ottelun jälkeisestä kotimatkasta. Kerro jotain siitä. Joo, tosiaan Seppo Finnille kanssa oltiin reissussa ja me lähdettiin junalla, siihen tulee takaisin, niin ensimmäinen kommentti tai kommervenkki tuli siinä. Otinko me ehkä tunnin perään junalla tultu ja sitten konduktööri tuli kysyä noita lippuja, niin meillä oli väärät liput sitten. Mä luulen, että mä otin oikein liput ostettu, mun konduktööri sanoi, että te olette valitettavasti seuraavalla asemalla pihalle. Mä sanoin, älä nyt viitti, tää on hyvä ralli-englantia, minä ja Seppo siinä puhuttiin. Niin mä sanoin, että älä nyt viitti, että kai me nyt päästään tällä. Oltiinko me Müncheniin menossa, en nyt muista mikä kaupunkiin, mutta kuitenkin. Niin, me jouduttiin seuraavaan asemalle pihalle ja onneksi sitten pystyi asemalta heti ostamaan seuraavat liput. Ja vajaa tunnin odotettiin ja tuli seuraava juna ja hypättiin sinne. Ja sitten kun päästiin sinne isoon kaupunkiin ja siellä tuli paikallisjuna, vaihdettiin siihen paikallisjunaan ja sieltä lähdettiin sitten lentokentälle. Niin astuttiin Sepon kanssa tonne junaan sisälle. Mä näin sen miehen, mä tiesin sillä sekunnilla, että tässä tulee ongelmia. Semmonen tumma hipiäinen, niin ilman paitoa. Maaliskuuta kuitenkin oli vähän pakkasastetta ja lunta maassa, niin tumma hipiäinen oli ilman paitaa siellä. Mä ajattelin, että se on tässä sitten, että ongelmia tulee.
mentiin istuun sinne sitten Sepon kanssa ja juna lähti liikkeelle, niin no tää tummahipinen se nousi ylös ja rupesi saksas ja englannin kaikkea huutaa ja täällä ihme meteliä piti ja ihmistä eteen meni ja tälleen osoitti sormella kaikkea. Ja siis se näki muut ja se lähti muun luo. Mä sanoin englanniksi sille, että rauhoitu mene istua. Ja se tuli, että sä pidät turpaas kiinni, kun mä puhun sulle ja kaikkea tollaista. Mä rauhoitun, mene nyt oikeesti. Ja no, kaikki ihmiset oli ihan paniikissa tietenkin, kun eihän nyt kukaan tollaista oikein. Siellä oli vanhuksia ja pieniä lapsia ja jesta, se oli oikein niin kuin vitutti katsoa sitä. No 10 minuuttia suunnilleen mä katsoin ja mä sanoin monta kertaa, mene istua ja rauhoitu. Ja 10 minuuttia siinä suunnilleen meni. Se meni yhdelle vanhalle naiselle naama eteen heiluttaa. Niin mä sanoin Sepolle, no niin, nyt lähtee tummahipienen. Ja mä menin sitten sen luokse ja otin semmoisen kuristusotteen, mitä mä noissa järjestyksen valvojahommissakin yleensä, jos painitilanne tulee, niin se on semmoinen hyväksi havaittu tekniikka, niin mä otin kuristusotteen ja potkasin jalat alta ja se meni peräkselle istuin tuohon mun eteen ja mä kuristin sen tajuttomaksi siihen sitten. Ja sitten tuli vähän sen jälkeen tuli seuraava pysäkki ja sitten ovet auke, mä nostin kaverin siitä olkapäistä kainaloita, nosti ylös ja sanoi, että englanniksi, että tässä on sun päätepysäkki ja heitin sen pihalle siitä sitten. Ja no joo, sinnehän tuli, mä en ole tiedä, oliko joku soittanut vartijat vai oliko vartijat ihan muuten vaan tullut sattumoisen siihen, mutta no siinä tummahipiäisen mukana oli joku, no aika lailla olivat aineissa ja ihan huumeissa ja tälleen näin, niin se oli joku nainen. Ja no nainenhan sanoi vartijalle, että mä yritin tappaa se. Mutta vartija tuli sitten junaan ja sanoi, että mun täytyy tulla selvittämään. Mutta onne luoja kiitos kaikki ihmisen, että ei, että tämä mies pelasti meidät, että ei todellakaan hänelle yhtään mitään. Ja joo, siinä sitten selvitettiin se tilannetta ja sitten seuraavalle raiteelle tuli semmoinen korvaava juna, että sitten se konduktööri sanoi kaiuttimeen, että korvaava juna tuli seuraavalle raiteelle, että meidän täytyy hypätä siihen ja siitä päästään sitten jatkaa matkaa sinne lentokentälle, että juurikin tämän meidän tilanteen takia tuli. Ja sitten mä Sepolle sanoin, että lähdetään nyt äkkiä tuosta, että jos enää vartijat huomaa. Ja mentiin sinne toiseen junaan, no nehän huomasi siinä sitten meidät ja tuli sinne vartija ja sanoi, että sun täytyy nyt tulla selvittämään tämä, että poliisit tulee kohta. Mä ajattelin, jestas, että joudutaanko me nyt Sepon kanssa Saksassa johonkin poliisiasemalle vielä, että en tiedä kauankaan me joudutaan olemaan täällä sitten. No sitten saksalainen mies, joka näki sen siellä junassa, sen koko tapahtuman, niin se tuli yhtäkkiä siihen, ei, että tämä kaveri ei tehnyt mitään, se oli hän joka kuristi sen miehen. Oliko se sinä vai? Joo, että se olen minä. Ei tämä mies ole, näytti mua, että ei tämä mies ole tehnyt mitään, että hän kuristi sen. No, selvä, tuu pihalle sitten selvittää asiaa. Mies lähti sen vartijan kanssa sinne ja me päästiin lähteen siihen. Ja jestas, täytyykään hattua nostaa, että ihan täysin tuntemattoman miehen syyt ottaa niskoille. Että, no, tällaisia ihmisiä pitäisi olla maailmassa enemmän. Kyllä. Sen ansiosta ilmeisesti ehdettelee paluu lennolle sitten myös. Joo, onneksi. Kyllä. Ja joo, oli todella asiallisia muutkin ihmiset. Esimerkiksi sitten kun oltiin lentokentällä, tultiin junasta pihalle, niin siinä oli joka 3-4 hengen seurua. Niin se mies tuli siihen mun puheelle ja sanoi, tai se kysyi mulle, että onko Facebookia. Mä sanoin, että on mulla. Että sano sun nimesi, että hän ottaa sun tiedot ylös, että jos poliisit ottaa suhun yhteyttä, niin sä voit hänelle laittaa viestiä, hän tulee todistaa. Hän tulee todistaa sinne, että tämä juttu on mennyt silleen, niin kuin miten sä oot kertonutkin sinne. Niin, että joo. No, näitä kisareissuilla välillä vähän sattuu. Meinasin just sanoa, että tämä ei ole varmaan ihan ainut sattumus, mikä on. Mutta ei Janne mennä näihin enempää, muuten meillä loppuu Facebookista kaikki tallennustilakin, jos me kaikki tarinat otetaan sinne. Mutta varmasti aina reissulla sattuu ja tapahtuu, enemmän tai vähemmän. Niin, no enemmän tai vähemmän. Ne oli semmoinen toinen yksi ääripää, mitä... Kyllä. Onneksi ei ihan kaikki ole tommosia, että ei pelotella ihan kaikki ammattinyrkkeilyt, ettei tarvitse tämmöisiä hommiin. Hei, sit sun viimeinen ottelu, siinä oli tosi kova vastustaja, eli käytiin heinäkuussa Bulgariassa, tai se on Sunny Beachin alueella vai? Joo, kyllä. Ja siellä oli, nyt tulee suomalaisittain vaikea nimi, sanot Stratko Popov tai jotain sinne päin. Se päättyi 4. erässä. Ilmeisesti vastusta oli tosi kova. Kyllä, juu. Se täytyy sanoa, että
Mua 27-28 vuotta mä oon harrastanut enemmän tai vähemmän mua lyötyä tälleen, niin tää Popovi oli ehdottomasti kaiken kovin lyöjä, mitä ikinä ollut. Muistan siinä ekassa erässä, kun se etutakasuora tuli, vaikka mä sain ne suojauksen, mutta etutakasuora tuli, niin siinä vaiheessa mä jo huomasin, että tää on ihan liian kova. Se henkisesti se voitti mut siinä jo. Niin mä ajattelin, että ei hemmetti, ja hyvät, jos mä ekan erän pärjäilin tätä vastaan, mutta niin se vaan meni sinne 4. erään asti. Mutta voin sanoa, että kyllä teki kipeä, että oli se mennä todella kova lyömään. Ja vaikka se, se on yksi ottelijoista, mikä kaiken parhaiten käyttää kroppaa, eli kun mä näin, kun se oli vasuri vielä, kun se lähti etukäden yläkoukkuun lyömään, niin mä näin sen kilometrin päästä, kun se lähti tekemään. Se käänsi oikein kunnolla kroppaa, mutta sitten kun se tuli sieltä, niin tuli kovaa sitten. Ihan sairaan kovaa. Usein sain käden onneksi eteen, mutta kyllä se teki kipeätä. Joo, 4. erässä sitten se tiputti. Ja yritin sieltä vielä nousta, mutta tuomari sitten sanoi, että se oli tässä. Ja onneksi tuomari pysäytti. Olisi mä tietenkin halunnut jatkaa, mutta tuomari sen näkee, että nyt on liian sekaisin, että nyt se on siinä sitten. No, sulla on nyt noin 1,5 vuotta tuosta viimeisestä ottelusta. Jos mietitään tästä nyt esimerkiksi 5 vuotta eteenpäin, 10 vuotta eteenpäin, mistä asiasta sä haluaisit, että suomalainen nyrkkeilyyleisö muistaisi sut? Onko se just nämä kovat taistelut, joita sut ehdottomasti on monta takana, vai mistä sä haluat muistetaan? No joo, eihän mä mikä semmoinen kovin teknillinen ikinä ollut. Että se oli semmoinen perään antamaton. Mulla oli kova luonne, että mä uskalsin ulkomaille lähteä kovin jäjiin vastaan. Esimerkiksi just se Saksan reissu, kun oli Mario Jasmania vastaan. Mariolla on tällä hetkellä lista on 31-0. Silloin Mario vastaan oli 25-0. Että mä veikkaan, että moni suomalainen edes uskaltaisi lähteä tällaista kaveria vastaan, joka ei ole ikinä hävinnyt yhtään matsia. Kyllä. Mä olin semmonen, että jos joku ottelutarjous tuli, niin yleensä mä hyväksyin sen ja sitten lähdettiin ulkomaille. Ja vaikka tiesin, että siellä tulee kova matsi, mutta mä tiesin aina on se pieni mahdollisuus voittaa kuitenkin. Joo. No tuossa sun nyrkkeilyuralta niin nostettiin esiin Jussi Niskala, Seppo Finnilä, Hannu Peltola. Haluatko jotain muita tahoja vielä tällä jälkikäteen muistaa? No joo, varsinkin kaikki noin sponsorit. Kaikki sponsorit, että niitä haluan kiittää todella paljon, että sen matkan varrella on ollut monia hyviä sponsoreita mukana ja ilman niitä ei siitä olisi vaan tullut yhtään mitään, että kun niin tiedetään, että onhan Suomessa ammattinyrkkeily valitettavasti aika lastenkengissä verrattuna tuonne isoon maailmaan, että siihen iso raha liikkuu, mutta eipä Suomessa oikein liiku pahemmin mitään rahoja tuossa noin, niin sponsoreita. Ja varsinkin toi Sitalan Nurmen Perätsä Blue Cornerin maahantuoja, niin varustepuolelta niin Perätsälle iso kiitos tosiaan, että Perätsä on monia vuosia niin kuin mulle sponsor noita nyrkkeilyhanskoja ja reinivaatteita ja tälleen. Joo. Vielä ennen kuin siirrytään tähän nykyisyyteen, niin yksi tämmöinen muisto sun uralta, että aina punnituksen jälkeen, muutamia kertoja mekin ollaan samassa hotellissa oltu, niin ollaan esimerkiksi tuo Vantaan lähdetty Jumpos käymään sitten kaupassa. Kerro jotain, mitä oli aina pakko ostaa punnituksen jälkeen kaupasta. Kyllä, joo. Aina, joka ikisen punnituksen jälkeen, niin noita irtokarkkeja. Ne oli se, yleensä ostin noin kilon ostin noita irtokarkkeja, mutta mulla oli se hyvä, että ennen matsia mä en ainuttakaan laittanut suuhun. Mun matsin jälkeen illalla voi sanoa, että kaksinkäsin meni. Tosiaan kun joutui painoa tiputtaa ja tälleen näin, niin se oli hyvä, kun pääsi sitä siinä matsin jälkeen aina seuraava viikko, niin yleensä se lähti suklaalla liikenteeseen. Mä heräsin, niin mä söin niin laitoin suklaata suuhun. Mä oon aina ollut vähän semmonen herkkuperäisen, mä tykkään vähän herkutella, ehkä vähän liikaakin. Mä sulle eilen soitin, että ota 1-3 esinettä tai tavaraa mukaan, mitkä jollain tavalla niin on sulle tärkeitä tai mitkä liittyy sun elämään ja uraan. Ota ensimmäinen esine esille. Jees, tosiaan, eli siinä on semmonen, eli minä ja mun poikani Jami. Joo, tosiaan Jami täyttää nyt, maaliskuussa täyttää tasan 10 V. Ja Pyhä Jami aika lailla mullisti mun elämä ihan täysin silloin, että mä kisailin vapaa-ottelussa silloin itse asiassa, joo. Ja
silloin ennen Jamin syntymää, niin mä ajattelin, että ei ole mitään tärkeämpää niin kuin tähän mun elämään kuin nämä urheilut, nämä kamppailutapahtumat ja kilpailut ja tälleen. Mutta sitten kun Jami syntyi ja Jamin kanssa vietti aikaa, niin kyllä se aika lailla se käsitys niin kuin muuttui siinä, että kyllä Jamissa tuli kaiken tärkein sitten mulle. Kyllä. Onko vielä jotain muita esineitä mukana? No totta kai, noi nyrkkeilyhanskat. Nämähän tosiaan, ja itse asiassa joo, nämä on Saksasta, eli Maria Jasmania vastaan otin, niin mä sain sieltä nämä. Eli nämä on ihan viralliset otteluhanskat? Joo, 10 usein otteluhanskat tosiaan. Näytäisi hiukan sellainen sivuttaen myös, että lukijat näkee, tai katsojat näkee, että siellä ei ilmeisesti kauheasti sitä toppausta näissä ammattinyrkkeilyhanskoissa ole. 10 usein, niin voi sanoa, että nämä on pienet ja kovat. Joo. Minkä takia valitsit nyrkkeilyhanskat tähän mukaan? No, pysyykö hanskat edelleen kädessä jollain tavalla? Joo, kyllä, että on ihan täysin elämäntapa mulle, että vaikka kisaileminen on loppunut, mutta edelleenkin 5-6 päivänä viikossa aina jotain harjoittelen. Ja pääosin se on niin kuin nyrkkeily, että edelleen sparrailen kavereiden kanssa, mutta mun kohdalla me ollaan sovittu silleen, että päähän hyvin kevyttä kontaktia. Vartalohan lyödään kunnolla, mutta päähän kevyttä kontaktia. En mä viitte enää ottaa kovin iskuja enää ollenkaan. Kyllä. Ja ilmeisesti hanskat on myös tuossa valmennustehtävissä oleellisessa roolissa. Joo, kyllä. Kerro jotain näistä valmennustehtävistä. Joo, tosiaan, että mä nyt on aika paljon alkanut mainostaa noita nyrkkeilyvalmennuksia ja kamppailuvalmennuksia, että mä oon nyt vähän yli vuoden nyt näitä valmennuksia ja ohjauksia. Pääosin kuntonyrkkeilyä on niitä tehnyt ja voin sanoa, että se on mukavaa hommaa. Kuitenkin niin kuin yli puolet elämästä niin mä oon noita kamppailuhommia niin kuin enemmän tai vähemmän tehnyt ja se on mukavaa, että siitä pääsee nyt keskittyä siihen valmentamiseen ja sitten kun ei itse täydy olla niin kovassa kunnossa, mitä silloin kisa-aikana oli, että nyt tosiaan vaikka sanoin, että 5-6 päivänä viikossa käyn, niin se on semmoista niin sanottua, että mä teen sitä, mikä tuntuu mukavaa tai hauskaa tää tälleen. Ja sitten noita valmennuksia vedän, niin pääosin mä pidän porukalyön noita pistareita. Pidätkö enemmän tällaisia niin yksilötreenejä vai ihan tällaisia niin kuntonyrkkeilyryhmiä vai minkälaisia? Joo, oikeastaan tähän mennessä niin pelkästään noita yksilöohjauksia. Saran kulmassa ollaan vetää 3 viikon päässä yhtä kuntonyrkkeilyryhmää. Siellä on suunnilleen kerran viikossa. Saran kulmassa ja minä päivänä, minä viikonpäivänä? Joo, ja se on joka viikon tiistai. Oliko nyt 7. vai 18. helmikuusta eteenpäin. Niin joka tiistai 5:30, niin siellä mä rupean vetämään. Mitä varusteita täytyy olla, jos tulee esimerkiksi sun yksilötreeniin tai sitten jos menee siinä kuntonyrkkeilyyn, mitä varusteita täytyy harrastajalla olla mukana? No siis ihan sisäliikuntavarusteet, teepaita, sorsti, sitten joku sisäliikuntakengät on hyvä, tai nyrkkeilykengät. Ja sitten tietenkin hanskat. Joo. Ja sitten käsisiteet on hyvä olla tietenkin myös, että semmoiset käsisiteet, jotka laitetaan käsiä ranteiden ympäri, ettei kädet heti hajoa. Mutta hanskat ne on pääasiassa. Joo. Janne, vielä ennen kuin lopetetaan tämä haastattelu, niin yksi nosto esiin. Sä oot treenannut jonkun verran ja treenauttanut Ares Amirkhania, niin hänellä on toukokuussa ilmeisesti ottelu tulossa. Kerro hiukan siitä, millainen ottelu ja missä, ketä vastaan? Joo, Helsingissä Ice Cage Fighting, oliko nyt 4. Joo, niin siellä vapaa-ottelu. Hyvin kokenutta, todella kovaa Teo Kolehmaista vastaan. Ja Teo on oikeastaan Suomen yksi kovimpia vapaa-ottelijoita tällä hetkellä. Ja odotan todella innoin. Silloin kun Aresi mulle soitti ja sanoi, että nyt on tämmönen suunnitteilla, että Teo vastaan niin matsi. Ja mä innostuin siitä oikein kunnolla. Mä vitsi, että tää on todella kova. Että nyt sun täytyy oikeasti reenata kunnolla tähän, että sulla on vaan ja ainoastaan voitettavaa. Teo on nuori ja nälkäinen, todella kova. Ja varsinkin tuossa pystyottelussa Teo on. Ja painipuolessa on semmoinen kokonaisvaltainen vapaa-ottelu on. Aiotko mennä itse paikalle katsomaan? Joo, kyllä. Ehdottomasti, joo. Että jolle me Aresin kulmaan, niin todellakin me paikan päälle katsomaan sitten ja kannustaa Aresin voittoa. Että Aresi on siis tosiaan todella vahva vapaa-ottelija, että silloin Aresin kanssa aikoinaan, nyt ei ole ihan niin paljon päässyt harjoittelemaan, Aresi reenaa Turusta Makun veljensä Makvanin salilla
mikä on todella hyvä. Siellä saa todella hyvää kovaa vapaa-ottelusparria. Mutta silloin aikoinaan jo, siinä viime vuoden puolella jo lyötiin pistaleita paljon. Voin sanoa, että on kovakuntoinen kaveri. Mä en ole ikinä kellekään pitänyt niin pitkiä eriä pistaleita. Me lyötiin 5 minuutin eriä, minuutin tauko ja aina 5 minuuttia ja minuutti taukoa, niin 11 5 minuutin erää lyötiin pistaleihin. Voin sanoa, että on niin kovakuntoinen kaveri kyllä. Siinä oli itselläkin varmaan jo olkapäältä kädet aika tulessa. Mä voin sanoa, että Aresin se ei ole mikään hiljainen lyömään ja sitten kun se lyö oikein kunnolla, niin niitä pistaleita on pili, niin Kyllä siinä olkapäihin sattuu aika lailla. Ja Aresa on itse asiassa tälläkin salilla ollut treenaamassa. Taisi Perälän Ivanin kanssa ottanut sparria. Joo, Ivanin kanssa otti todella kovaa sparria. No Ivan ihan jo täysin omaa tasonsa. Ivan on todella kova. Että musta se oli todella hyvä sparria tuolle Aresille. Joo. Kerro vielä näistä viimeisenä kysymyksenä, tai itse asiassa toiseksi viimeinen kysymys, yksilövalmennuksesta. Mitä kautta sinun kannattaa ottaa yhteyttä? Joo, tosiaan, eli mä oon tuolla muun muassa Facebookissa, Instagramissa ja TikTokissa näitä mainostanut. Et siellä on ne yhteystiedot, että pystyy niinku Facebookin Messengerissä pystyy laittamaan viestiä ja sitten tuo Instagramin puolella pystyy myös laittamaan viestiä. Ja siellä on mun puhelinnumerokin, että ihan tekstiviestiäkin pystyy laittamaan. Joo. Ja ilmeisesti juuri tässä Tampereen tai Pirkanmaan alueella mieluiten. No joo, että kyllä mä sitten lähden ihan mielellään muualle. Jos joku Dubain sheikki laittaa viestiä, lähdet matkaan. Jos miljoonia tulee, niin kyllä mä sit suosta. En mä pienellä rahalla lähde tosiaan. Ei mut joo, mieluummin tässä, mutta on mä itse yhden reenin, mä tuolla Joensuussa kävin vetämässä tuossa viime vuoden puolella tosiaan. Ja luultavasti nyt keväällä menen uudestaankin sinne Joensuuhun, että siellä oli hyvä taidonyrkkeilyseura, missä on vetää reenejä. Janne Rantanen, kerro vielä tässä haastattelun lopuksi, ennen kuin pääset piinapenkistä pois, niin terveiset suomalaiselle kamppailulaji yleisölle. Joo, sellaiset terveiset, että jolle et ole vielä aloittanut mitään kamppailuille ja harrastoa, niin ei muuta kuin salille ja alkeiskuudessa sinne, että oli laji sitten mikä tahansa, vapaa-ottelu, nyrkkeily, paini. Mutta kyllä se, niin kuin mä itsekin sanoin, niin liike on lääke. Että se on niin kuin, ne on hienoja hyviä harrastuksia ja siellä oppii toisen kunnioitusta, toisen kunnioittamista ja nöyrymistä näin niin sanotusti. Ja ilmeisesti liike sopii melkein vauvasta vaariin asti. On, kyllä. Ja varsinkin just se, että niin kuin mä sanoin, että liike on lääke, että tosiaan, että mitä enemmän alkaa olla ikää, niin se vaikeammin se on itseänsä saada liikkeelle, mutta just että liike on lääke, se täytyy ajatella, että se tekee niin pääkopalle ja tekee kropalle hyvää, että ihan sama mitä se liikkuminen on, kunhan liikkuu. Niin. Yes. Kiitoksia tästä ja tsemppiä ja menestystä jatkoon. Yes, kiitoksia.